Voi, miten mukavaa. Sinä kuppan kullit tulit käymään. Sos, metsässä asuvat nonset, jos me soittaisimme heille. Nyt me voimme soittaa reppana negerilleni metsään. Valitse isoäidin joku iso kulli hänen puhelinluettelostaan. Aha, prinssille soitetaan. Hän on oikein kelpo nuori Valitse numero 703. 703. Haloja. Prinssikä se siellä? Joko sinä olet taas muuttunut sammakoksi? Soitetaanpa noita Akalle. Hän on niin kusi kääpiö. Valitse numero 666. Kamala, miten sinä rää. Sinä olet tosiaan noita kakka. Hänen kanssaan en ole jutellut aikoihin. Valitse numero 258. 258. Ja kun Petonikkala Viakko. Isoäiti täällä. Joo. Minulla on nuha. Haet siellä kunnossa. Oi vittu! Soitetaanpa metsästäjälle. Valitse numero 036. 036. Joo! Herra metsästäjä, kuulin suden äänen ihan likeltä. Voisitteko tulla hoitelemaan sen? Kyllä, mutta älä leiki kovissa, sä oot ihan hupiukko. Oho. Perkele, kun mun tekis mieli ampua sut, saatan. Missähän punahilkka mahtaa viipyä? Valitse numero 147. 147. Haloo? Isoäiti se täältä soittelee. Minä etsin minun pikku punahilkkaani. Minä täällä, punahilkka. Toin sinulle pikkuleipiä, voita ja juusta ja munia. Voi, miten sinä olet hertainen. Vai että kuninkaalle? Valitse numero 814. 814. Vittuilupuhelin. Minulla on nuha. Onko turvatus yhtään laskenut? No niin, turvenuija. Kerrohan vielä ikäsi ja ammattisi. Isoäiti täällä. Etkä ole. Myyntiapulainen korkeintaan. Kamala, miten sinä rääyt. Isoäiti, Eikö hermot kestä? Vai eikö ole varaa maksaa puhelinlaskuja? minä kerron sinusta äidillesi, mokomakin. Kohta tulee tuperrapinat. Idiootti! Paskahousu! Kamala, kusinne kerri. Sus. Ja